Moi! Mä lupasin tehdä eiliseksi sen erikoispostauksen, mutta mä en tehnyt. Niin mä nyt kuvaan sellaisen videon, missä mä esittelen, että mitä mulla on joka päivä täällä laukussa mukana koulussa. Täällä ei vielä ole koulukirjoja, koska me saadaan ne vasta ensi viikolla. Mutta täällä on nyt sukat. Sukat. Koska mulla oli tänään balleriina tilassa, enkä mä halua kävellä avojalon koululla. Ja sitten täällä on huivi, minkä mä ostin eilen. Tää on siis söpö. Ja tänään mulla tuli vahingossa meikkipussi mukaan, vaikka se ei ole mulla yleensä mukaan, niin en tarvi sitä päivällä. Ja sitten harja ja hiuslakka. Tää on tosi hyvää hiuslakkaa. Mä en pärjää missään oikeastaan ilman. Sitten me saatiin koululta tällainen tiedote, missä on kaikki Vilman tunnukset, sumut ja todistus. Sitten pennaali, täällä ei ole kovin paljon tilaa, tää on tällainen Paul Frankin metallinen pennaali. Sitten kalenteri. Mä en oikeastaan edes tarvitse tätä, mutta tän on aina mukaan. Sitten mulla on tää Hello Kitty-rasia täällä. Täällä on kaikkea pientä tarpeellista. Allergialääkkeet, mutta sitten kuulokkeet. Mä kuuntelen musiikkia aika useasti. Sitten kortteja. Täällä on plussakortit, pussikortti ja Visa. Jos mulla sattuu olla rahaa, niin nekin on täällä laukussa, mutta nyt ei näköjään ole. Sitten puhelin. Tässä aukeaa nämä näppäimet tällain. Mä oon vissiin näyttänytkin tän täällä blogissa, mutta se on kuitenkin aina mukana. Sitten karttia. Ja eikä täällä sillai muuta ole, paitsi että jos ei satu olla jotain varavaatteita, jos on liikuntaa tai sitten jotain muuta viimeistä rostaa aika tilaava sillai. Tänne mahtuu kätevästi kaikki, mutta nämä kantohihnat, nämä on liian lyhyet. Ja tää on muuten vaan liian heikko, tää pitempi, koska tää on täältä puolelta purkautunut melkein kokonaan jo irti. Mutta tää on muuten ihan hyvä laukku. Mutta ei kai mulla muuta. Hei hei!